Moikka kaikille taas ja tervetuloa mun hyvinvointikanavalle. Ja tällä kertaa meillä olisi aiheena emotionaalinen hyvinvointi. Mennään siis, jos katsot tätä videota nyt, niin tämä on videosarja nimeltä Hyvinvoinnin osa-alueet, ja niitä osa-alueita on 6. Ja nyt ollaan menossa videossa 4 ja emotionaalinen hyvinvointi. Tämäkin on, niin kuin kaikki, mä aloitan varmaan joka videon tälle, että tämäkin on hyvin laaja aihe, ja tottahan se on. Ja hankala taas koittaa kiteyttää tätä lyhyisiin videoihin, mutta tämä on ehkä enemmänkin just taas kerran niin tämmöinen pintaraapasu aiheeseen. Ja me on siis käsitelty, viimeksi puhuttiin niin kuin psykologisesta joustavuudesta ja siitä, mitä se tarkoittaa, ja käytiin vähän niitä psykologisen joustavuuden osa-alueita läpi. Ja niihin kuuluu muun muassa, no itse asiassa mäpäs laitan tuohon kertaamisen vuoksi sen dian, niin siinä näette ne psykologisen joustavuuden osa-alueet, ja me puhuttiin viime kerralla tuosta läsnäolosta. Sitten me on puhuttu arvoista ja arvojen kirkastamisesta. Ja sitten omistautumisesta arvojen mukaisiin tekoihin. Mä ajattelin, että tällä kerralla voitaisiin puhua ihan niin kuin tunteista. Ja täältä löytyykin tämä tunteiden hyväksyminen yhtenä psykologisen joustavuuden osa-alueena. Älkää hämmentykö näistä sanahirviöistä ja näistä tämmöisistä, niin kuin, puhutaan monessa asiassa jotenkin niin kuin osa-alueista ja kaikesta. Ja, niin kuin, ei ehkä tarvikaan sisäistää kaikkia niin kuin yhdellä kertaa, että nämä kyllä sit selviää ja kirkastuu pikkuhiljaa nämä asiat. Musta olisi ihan super mielenkiintoista kuulla, että jos te olette lähtenyt tämmöiselle niin kuin itsetutkiskeluun ja hyvinvoinnin niin kuin matkalle mukaan ja katsonut näitä mun videoita ja tehnyt niin kuin, niitä tehtäviä ja muistiinpanoja ja kirjoittanut näitä asioita auki, niin musta olisi ihan super mielenkiintoista kuulla, että oletteko te huomannut niin kuin siinä omassa hyvinvoinnissa niin muutoksia tai ylipäätään niin kuin ajattelutavassa, ja niin kuin, onko nämä asiat jotenkin, onko näistä videoista ollut apua ja onko nämä asiat niin kuin kirkastunut sulle? Tietysti tämä on hirveän lyhyt aika, jos sä katsot sunnuntaisin mä julkaisen nämä videot, niin esimerkiksi viikko niin kuin näiden asioiden käsittelyyn on hirveän lyhyt aika, että ymmärrän, jos ei ihan vielä niin kuin, ole selkiytynyt kaikki nämä jutut, mutta anna itsellesi aikaa ja katso vaikka näitä videoita sitten niin kuin 2 viikon väliin tai vaikka niin kuin kuukausikin, jätä itselle sitä semmoista niin kuin, pohdiskeluaikaa. Ja, joo, mennään asiaan. Loppuun hei on taas ne kysymykset ja sitten kortinnosto. Mitä te olette muuten tykänneet niistä kortinnostoista? Olisi ihana kuulla siitäkin joku palaute. Mä mietin, että puhuttaisiin tunteista
pikkasen. Ja no lähinnä ehkä mä haluan sanoa sen, että meillähän on niin kun, tunteet tuntuu meidän kehossa. Ja mulle yksi semmoinen hirveän suuri oivallus aikoinaan oli, kun mä katsoin, nyt shoutoutti, täältä YouTubestakin löytyy semmoinen kuin Tietoisuusakatemia, niin siellä on tämmöinen ihana Johanna Remes-Koponen, joka pitää sitä. Ja mä kävin hänen niin kuin esimerkiksi tämmöisen kehotietoisen voimavalmennusminikurssin, vai mikä se oli. Ja hän puhui siellä niin kuin, tai hän puhuu ylipäätään niin kuin paljon siitä, että ne tunteet on siellä kehossa ja kuinka niitä tunteita tunnetaan ja sitten jos siellä on semmoisia niin kuin vaikka traumoja, mitä on jäänyt sinne meidän kehoon ja semmoisia niin kuin ajatusmalleja, mitkä on niin kuin haitallisia esimerkiksi meille itselle, niin kuinka niitä niin kuin, tunnetaan sieltä kehosta niin kuin pois tavallaan. Ja ylipäätään hän on saanut ihan hirveästi, tai hirveän hyvin, mutta niin kuin ymmärtää sen tärkeyden, että niitä tunteita on tärkeää niin kuin tuntea. Tämä voi kuulostaa alkuun vähän hassulle, mutta monihan meistä ei ehkä uskalla tuntea niitä tunteita tai tuntea, ei ehkä pysähdytä niin kuin itsen äärelle ja tunnisteta niitä niin kuin kehotuntemuksia ja yhdistetä niitä niin kuin niihin tunteisiin. Hän on parempi tässä selittää, niin menkää katsoa hänen videoita. Mutta se, mitä halusin kertoa, niin oli aivan loistava oivallus, kun hän kertoi tämän, että esimerkiksi huolen tunne tuntuu meillä tässä niin kuin rintakehällä. Ja täällä on rintalihakset. Ja sitten mä niin kuin konkreettisesti tunsin sen, kun mä olin tehnyt salilla. Ja mun mielestä hän kertoi tämän niin kuin tarinan samalla tavalla, että kun hän oli tehnyt salilla penkkipunnerusta ja sitten sen treenin jälkeen seuraavana yönä, niin totta kai ne lihakset on niin kuin, arat, siellä saattaa tuntua niin kuin lihaskipujakin, niin sitten seuraavana aamuna niin kuin mäkin heräsin ja mä olin silleen, että niin kuin vitsi, että miksi mulla on niin kuin näin huolestunut olo, vaikka mulla ei ole mitään niin kuin niin kuin tavallaan aihetta olla huolestunut. Ja sitten mä muistin sen Johannan tarinan tästä, ja mä olin silleen aivan, että vitsi, ei mulla ole mitään hätää, että nämä mun rintalihakset on niin kipeänä siitä eilisestä penkkitreenistä. Että siksi musta tuntuu, että mä oon huolissaan. Ja tämä on niin kuin tosi tärkeää myöskin erottaa ne meidän niin kuin kehotuntemukset ja ne meidän niin kuin ylipäätään siis tunteiden eriyttäminen niin kuin niistä meidän ajatuksista. Ja joskus esimerkiksi niin tämmöinen niin kuin vihan tunne kehossa niin saattaa jatkua, koska sitä ei ole purettu sieltä meidän kehosta, vaikka se itse aihe, miksi minä olen ollut vihainen, niin on tavallaan niin kuin käsitelty. Tämän tyyppinen niin kuin näkökulma voi auttaa sietämään niitä kiusallisia tunteita paremmin. En tiedä, saatteko kiinni tästä ajatuksesta. Ja sitten toinen asia, ottakaas nyt.
Joo, siitä tunteiden hyväksymisestä. Muutama sana, että no, mä kerron omakohtaisen esimerkin siitä, miten mä esimerkiksi ennen pakenin niitä mun tunteita, kuten esimerkiksi tämmöistä niin kuin epämukavuutta, niin no aikoinaan mä oon nyt reilu 3 vuotta ollut jo täysin niin kuin raitis, niin yksi millä mä pakenin niitä mun tunteita oli se, että mä otin lasin viiniä tai joskus jopa enemmänkin, mutta toinen oli tupakointi. Mä poltin aika pitkäänkin tupakkaa. Ja sitten yksi oli shoppailu. Mä pakenin niitä mun vaikeita tunteita shoppailemalla. Ja sitten yksi vielä niin syöminen. Mä olin ja on siis edelleenkin aika semmoinen tunnesyöjä. Mä haluan siis antaa vaan nämä esimerkkinä, että jos sulle ei ole tuttua tämmöinen niin kuin tunnetyöskentely, niin näistä esimerkkeistä saattaa saada semmoisia oivalluksia. Sitten mä haluaisin puhua, vitsi musta tuntuu, että mä menen niin kuin tosi nopeasti tässä aiheessa eteenpäin, koska tämä vaatisi niin kuin tosi paljon aikaa ja jotenkin niin kuin semmoista tämän aiheen äärelle niin kuin pysähtymistä ja hiljentymistä. Ja mua vähän harmittaa, että tämä menee tämmöisenä vähän pikajuoksena, mutta koska nämä on näitä tämmöisiä, että te jaksa kuunnella mua tällä niin kuin YouTubessa 3 tunnin luentoa, niin siksi tämä on tämmöinen tiivistetty versio. Sitten tämmöinen yksi niin kuin mulle tosi tärkeä oivallus, mikä liittyy tunteisiin ja epämiellyttäviin, siihen epämiellyttävyyden kohtaamiseen, niin on tämmöinen asia kuin miellyttäminen ja hyväksyntä. Ja mä haluaisinkin kysyä nyt sulta, että kuinka usein sä teet asioita vaan miellyttääksesi muita ja tunnistatko sä sen? Kuinka usein sä vaikka suostut johonkin asiaan, vaan ettei sille toiselle ihmiselle tulisi paha mieli? Ja mä tiedän, että moni siellä nyt ajattelee, että mitä vika on niin kuin siinä, että mä oon kiltti ja mä teen niin kuin, että mä vaan haluan auttaa muita. Ja mä ymmärrän tämän ajatusmallin. Ja niin minäkin ajattelin ennen, kun mä opettelin sanomaan ei. Ja mä huomasin, että olisin opetellut sen jo aikaisemmin. Sen oppii jossain vaiheessa sit niin kuin tunnistamaan, että milloin sä niin kuin hyvää hyvyyttäsi tavallaan autat ihmisiä ja milloin sä miellytät niitä. Mä haluan lukea tältä pikkupätkän. Tämä on taas Pietikäisen kirjasta tästä miellyttämisestä ja hyväksynnästä. Saatat pyrkiä antamaan itsestäsi muille sellaisen kuvan, että se tukisi kaipaamaasi hyväksyntää, arvostusta ja ihailua. Saat myös oppia miellyttämään muita ihmisiä niin, että voisit varmasti välttää sen pelottavan uhkakuvan, että et kelpaisi joukkoon. Jos pelkona on hylkääminen ja ulkopuolelle jättäminen, mieli käyttää kaikkia mahdollisia keinoja välttääkseen tämän todellisen tai kuvitellun uhan. Voit ryhtyä kertomaan valikoitua tarinaa itsestäsi puolustaaksesi minäsi ja itsetuntoasi.
Tämä uhka voi johtaa sinut myös uudelleen murehtimaan siitä, kelpaatko muille ja mitä muut sinusta ajattelevat. Tätä voi olla hirveän hankala niin kuin, tunnistaa tätä, että miellyttää muita, koska kertoo itselleen tarinaa, että minä olen vain niin kuin, että tämmöinen minä olen ja minä olen vaan tosi kiltti ihminen ja minä vaan haluan niin kuin, auttaa muita. Tutkimukset osoittavat, että jos keskityt luomaan, puolustamaan ja ylläpitämään hyvää itsetuntoa, yhä vähemmälle huomiolle voi jäädä se, mitä pohjimmiltaan pidät tärkeänä elämässäsi. Saatat tuntea selviytymisen paineita tai saatat upota huijarin tai täydellisyyden tavoittelun ansaan. Saatat myös luoda sellaisen illuusion itsestäsi, että olet jotenkin erityinen tai parempi kuin muut. Itsensä hyväksyminen puolestaan edustaa joustavaa näkökulmaa itseesi ja ottaa huomioon puutteesi. Jos teeskentelee olevansa jotakin muuta kuin on, se edustaa jäykkää, haavoittuvaa ja epärehellistä versiota itsestä ja samalla sulautumista käsitteellisiin minätarinoihin. Ja niin kuin mä äsken sanoin siitä minä-tarinasta, että sä saatat niin kuin kertoa itsellesi tämmöistä tarinaa, että minä oon vaan tämmöinen niin kuin kiltti ja minä vaan haluan auttaa ihmisiä. Ja sen hyväksyminen tai sen oikeastaan niin kuin sen myöntäminen itselleen, että minä oon kaikki ne vuodet tehnyt niin kuin tämmöisiä hyviä tekoja vain miellyttääkseni muita ja vain kertoakseni itselleni tämmöistä tarinaa, että minä on niin kuin, että no minä olen tämmöinen hyvä ihminen, minä olen kiltti ihminen ja minä vaan haluan niin kuin auttaa muita. Siis sen kun myöntää itselleen, että on koittanut miellyttää muita eikä ole osannut asettaa niitä niin kuin rajoja ja on tehnyt paljon asioita sen takia, että esimerkiksi, että muille ei tulisi paha mieli, niin se on käänteen tekevää siinä semmoisessa niin kuin itsetutkiskelun matkalla. Jos sä oot siis tämmöinen niin kuin miellyttäjä-tyyppi, mutta hirveän moni on, koska totta kai me halutaan, että ihmiset tykkää meistä ja meille jää niin kuin, tai muille jää semmoinen mielikuva, että toi on niin kuin hyvä tyyppi. Tämä on mielenkiintoinen aihe ja tästä olisi kiva puhua joskus enemmänkin, mutta nyt meillä ei riitä aika tähän enempää. Toivottavasti pääsitte niin kuin pikkasen kurkistamaan siihen niin kuin tunteisiin. Ja ottakaas nyt. Otetaan tähän loppuun heinäkysymykset, eli kynää ja paperia. Jos ei sulla vielä ole, niin käy hakemassa. Ja mulla on sulle muutamia kysymyksiä. Elikkä, kuinka hyvin tunnistan tunteitani? Miten se ilmenee? Missä määrin pystyn kohtaamaan
ilmaisemaan tai hyväksymään tunteeni? Ja miten se ilmenee? Kuinka hyvin tunnistan tunteiden viestit ja keholliset reaktioni? Tästä puhuttiin vähän. Ja millainen on tunne-elämäni? Ja millaista haluaisin sen olevan? Joo. Sitten, ja siis haluan vielä sanoa, että musta olisi ihan super ihana kuulla, jos te olette tehnyt näitä, niin kuin vastannut näihin kysymyksiin ja pohtinut näitä asioita ja niin kuin saanut oivalluksia. Sitten kortteihin. Ja mitä te olette tykänneet tästä korttijutusta? Mä taisin kyllä siitä jo kysyä teiltä. Katsotaan, mikä emotionaalinen hyvinvointi. Mikä kortti tällä kertaa? Siis meille on tullut tämä aloittaminen. Otetaanko toinen? Otetaan, mutta jollekin muistutuksena, niin aloittaminen on päätös, jota ilman mitään uutta ei voi syntyä. Onko siellä joku tehnyt päätöksen, että aloittaa jonkun tämmöisen niin kuin muutosprojektin ja sitten onkin lykännyt sitä ja nyt tuli muistutuksena, että nyt on aika aloittaa. Joo, epävarmuudet. Hylätyksi tai torjutuksi tulemisen pelkoa. Anteeksi, mä vähän naurahdin, mutta tämä taas sopii niin hyvin tähän meidän päivän teemaan ja tunteisiin ja epämukavuuden kohtaamiseen. Kaikilla meistä on jotain epävarmuuksia itsemme kanssa. Se on ihan ok. Jos epävarmuudet saavat liikaa valtaa, ne alkavat vaikuttaa käyttäytymiseemme. Tällöin joko alamme välttää kaikkea, mikä herättäisi epävarmuutta, tai kompensoimme epävarmuutta ylisuorittamisella. Jep. Omiin epävarmuuksiin liittyy usein pelkoa, hylätyksi tai torjutuksi tulemisesta. Olenko riittävä? Olenko liian mitä kelläkin ikinä. Mulla on esimerkiksi ollut hyvin usein semmoinen olen liikaa tunne. Epävarmuuden tunteista ei tarvitse päästä eroon. Sen voi kohdata myötätuntoisesti. Saat tuntea epävarmuutta ja voit silti toimia. Ja yhtä lailla saat tuntea epävarmuutta ja voit hellittää yliyrittämisestä. Millaisista asioista tunnet epävarmuutta? Miten olet taipuvainen reagoimaan, jos tunnet epävarmuutta? Mitä kaipaisit silloin kuulla? Ihana. Mitä kaipaisit silloin kuulla? Mä rupesin miettimään sitä, että tämä liittyy tämä epävarmuus ja sen
epävarmuus niin kuin, mm, tähän hylätyksi ja torjutuksi tulemiseen, niin jollain tavalla myöskin siihen miellyttämiseen, koska mä tiedän itse omasta puolesta niin kun kertoo, että mä oon miellyttänyt ihmisiä niin kun sen takia, että mä olisin niin kun, mm, että mut hyväksyttäisi. Varsinkin jossain, niin kun, jos puhutaan ihan niin kun tämmöisistä parisuhteista, niin mä oon tehnyt sen toisen puolesta niin kun aivan liikaa asioita ja koittanut miellyttää sitä toista ja varonut sitä, että se toinen ei niin kuin jotenkin, että jos mä asetan tiukkoja rajoja esimerkiksi niin kuin parisuhteessa, niin mä pelkään, että mua ei niin kuin hyväksytä. Et mä oon miellyttänyt niitä mun entisiä vaikka kumppaneita, niin sen takia, että mua ei jätettäisi. Joo, semmonen video tällä kertaa. Mitä fiiliksiä? Joo, hei, ensi kerralla puhutaan, no enpäs paljastakaan vielä. Ihanaa viikkoa kaikille ja nähdään ensi videon parissa.